Yökoulussa 5. luokkalaiset pitävät pienemmille tehtävärastoja. Mitä te opetatte? Taikatemppu. Esim. Ja porttitemppuja ja kaikkea jännää. Mitä hyötyä on, että isot opettavat pieniä? No saa tietoja, että se on kai niille jännää. Ehkä se kiinnostaa enemmän kuin me nuoret. Mitä iloa on taikatempuista? No, ne on ainakin hauskoja. Ja niitten ne jää ihmettymään kaikki jotkut. No mitäs tänään on ruokana? Makkara, soppa, paavo. Joo. No mitäs mieltä te olette siitä, että on oma kokki tässä koulussa? No, on se hyvää, terveellisempää ruokaa. Ja todella paljon paremman makuista. Niin. Se sitä laitusruokaa. Se perunat aina kovia ja lihastit kerran. Pahempi. Eli sellaista paljon parempaa ruokaa. Mitä? Joo. Meillä on kyllä paras keittiö. Tekee hyvää ruokaa. Suomen parasta! Kyllä, parasta maassa. Maailman parasta! Universumin parasta! Parempaa ruokaa ei voi olla. Ei. Opetas. Alkoi jo! Meillä on täällä Kankaisella perinne, että putosit vetää koskia, sitten pese hyppää jokeen ja pese kankaista. Cookie! Tässä näin nyt oli polski. Hyvää iltaa. Mitä saisi olla? Hyvää iltaa. Minä otan kahvin ja dominokeksin. Kiitos. Kiitos. Mitä hyötyä on kyläkoulukahvilasta? No, rahat menevät oppilaiden hyväksi ja niille voi järjestää retkiä. Minä luulen, mitä oppilaat oppivat tätä tekemiseen. Ne oppilaat oppivat tekemään työtä ja puhumaan asiakkaille ja antamaan vaihtorahasta takaisin. Mikä on sinun mielestä parasta yökoulua? No, se on se lamppupiilos. Miten sitä pelataan? Voitko kertoa? No, siinä on etsijät ja vähän niinku piiloutajat. Sitten ne on kyykki jossain maastossa, kun ne etsii tehtävissä. Onko kivaa kyykkiä siellä maassa? No, on se kiva, että se on etsijä, mutta jos on etsijä, niin pitää etsiä ja kyykki maasta. Se on vähän poliiseja roskaa, että pimeää.